Morjesta pöytään. Se olisi taas Apassille sarjatulta. Ja tässä jaksossa me tullaan käsittelemään semmoista sarjaa kuin Mr. Robot, joka sitten oli 2015-2019 näkyi ihan silleen näkyvästi ihan joka paikassa. Kyseinen sarja hän kertoo Elliot Anderson nimistä äijästä, jota sitten esittää Rami Malek, ja hän on sellainen tietokone IT-nörtti, joka sitten öisin käy vähän tekemässä vähän salaliittoa tai salaisia hommia. Esimerkiksi käy vaikka pedofiilirinkejä paljastamassa sun muuta. Mutta isompi juoni hän on sitten siinä taustalla, että hänellä on semmoinen porukka taustalla kuin F-Secure. Oliko se F-Secure? Ei kun F-Society. Ja he yrittää sitten kaataa sellaista E-Corp-nimistä IT-firmaa. Ja siinä aletaan sitten seuraamaan just tätä Elliotin matkaa sinne. Hän tapaa semmoisen Mr. Robot-nimisen äijä, jota sitten esittää erittäin loistava Christian Slater. Siinä samalla sitten aletaan niin kuin ihmissuhteita kehittelemään, uusia hahmoja tulee sun muuta. Mutta se, mikä tekee tästä sarjasta erittäin erittäin mielenkiintoisen, on se, että tämä käsittelee omasta mielestäni erittäin erittäin nerokkaasti mielenterveysongelmia. Ne tietää, mitä mä tarkoitan, jotka tämän sarjan ovat nähneet. Mä en aio spoilata sen enempää. Ihan oikeasti, jos mä lähden tästä kertomaan tästä juonesta enemmän, niin tämä sarja menee vähän niin kuin pilalle. Mutta sen verran mä kerroin, että tässä käsitellään erittäin erittäin loistavasti mielenterveysongelmia. Jokainen jakso on helvetin hienosti kasattu, helvetin hienosti kirjoitettu. Ja sarja etenee todella todella sujuvasti. Missään vaiheessa ei tule semmoista hetkeä, että mä katsoisin niin kuin jotain tosi paskaa sarjaa tai että alkoisi tulemaan semmoisia hetkiä, että tämä ei toimi mulle. Mä kattelin monttu auki tätä sarjaa koko ajan. Mikä tekee näistä kohtauksista ja jaksoista vielä paremmin on se, että tässä on aivan uskomattomat upeat musiikit. Ja nämä vittu siis todella todella hienosti sopii näihin. Ja vielä sellaista musaa, mitä ei tullut äkkisilteen mieleen, esimerkiksi 80-luvulta tai 90-luvun alusta. Että tulee ihan puskista, että hei vittu, tämäkin biisi, että miten tämä on niin hienosti tähän saatu. Näyttelystä sen verran, Rami Malek on aivan uskomattoman loistava tässä. Jos mä oikein ymmärsin, he olisivat halunneet jatkaa tätä sarjaa, mutta Malek ymmärrettävästä syistä kieltäytyi jatkamasta sitä sarjaa, koska miehestähän tuli aivan uskomattoman iso tähti tuon Freddie Mercuryn Oscar-voitto roolisuorituksen jälkeen. Ja hänestä tuli supertähti ja hän on tällä hetkellä, häntä viedään ihan joka paikkaan. Viimeisin ehkä se James Bondin pahisrooli. Hän oli siinäkin loistava. Toinen tietenkin Christian Slater. No, mä sanon, mä en halua tätä paljastaa, mutta Christian Slater on aina ollut mun yksi semmosia ikisuosikkeja. Harmi, että hänestä ei tullut vielä sen isompaa, mitä hän tällä hetkellä on. Hän ehdottomasti ansaitsisi paljon enemmän. Hän on tehnyt mun mielestä yksi kaikkien aikojen loistavimmista draama-elokuvista nimeltä True Romance. Ja muistakaa katsoa se. Mitä muuta tästä sarjasta pitäisi sanoa? Tämä on yksi parhaiten käsikirjoitettuja sarjoja, mitä mä oon koskaan kattonut. Ja ottaa huomioon tosiaan, että tässä on niin kuin, oliko tässä 4 kautta nyt? Niin että miten hienosti se pysyy kasassa se koko tarina ihan loppuun asti. Ja viimeiset 3 jaksoa saat ihan oikeasti niin kuin monttu auki, että what the fuck? Että niin kuin, miten tää voi tehdä noin pahan kuperkeikan tää sarja? Ja siinä sitten niin kuin asioita selittyy, mitä on aikaisemmin tapahtunut niin kuin aika lailla. Ja kun se tiedon määrä tulee niin kuin 3 jaksossa, niin kaikki, mitä on aikaisemmin tapahtunut, niin se on oikeasti aika hämmentävää. Ja mä nyt haluaisin jonkinnäköiset arvosanat nyt tälle antaa. Ja tähtiä mä lyön tälle 5 kappaletta. Ihan ehdottomasti Sopranosin jälkeen yksi semmoisesta ikimuistettavimmista sarjoista koskaan. Aivan
tuli musta tuli Rami Malekin fani nyt tämän sarjan myöten, ei niinkään tämän Freddie Mercuryn roolin myöten, vaan tämän sarjan myöten musta tuli Rami Malekin fani. Hän on aivan uskomattoman upea näyttelijä ja mä toivotan vaan ja pelkästään hyvää hänellä ja hänen tulevaisuudelle. Toivottavasti teet upeita elokuvia, sen verran erikoinen tyyppi oot ja erikoisen, tommosen tosi uniikin omanen tyyppi. Ja katsokaa hyvät ihmiset tää sarja. Etenkin ihmiset, jotka kärsii masennuksesta tai jostain vastaavasta mielenterveysongelmista, kannattaa oikeasti tämä katsoa. Avaa myöskin asioita tosi paljon omassa päässäni, avas ainakin vitusti asioita. Joten 5 tähteä ihan ehdottomasti ja suosittelen kaikille. Tämä jakso Apassille sarjatulta oli nyt tässä. Ja mä nyt vähän mietin, että mitähän mä sarjaa mä katsoisin seuraavaksi. Viimeksi mä yritin vähän vihjata tähän Mr. Robotin suuntaan, mutta se vihje oli niin helvetin huono, että kukaan ei arvannut mikä se oli, joten mä yritän vihjata nyt seuraavaksi. Seuraava sarja, mitä mä tuun käsittelemään, tulee olemaan herään tanskalaisen ohjaajan semmonen TV-sarja. Ei TV-sarja, kuin sarja, mikä tuli Amazon Primeilta ulos ja ehkä semmoinen biisivihje voisi olla, että I'm gonna give you night call to tell you how I feel. Sinä käyt nyt ottamassa Videospacein haltuun YouTubessa ja Facebookissa. Me nähdään ensi viikolla. Morjes. Sanoitko se Christian Slater? Joo. Siis mä oon, tää on jotain tekemistä sen kanssa, sen vitun, se näyttelee sen